pojat. Kelpaisko seura? Tomi, se on tohtori Puu, tunnettu puupedofiili. Mä oon vaan puu. Mut se on vaan puu. Tomi, se on pedofiili. Mä oon vaan puu. Mitä pahaa mä voin tehdä? Se on vaan puu. Mitä pahaa se voi tehdä? Tomi, ei! Mutta se on ihana. Kaipaan vain rakkautta. Se kaipaa vain rakkautta. Ei! Jätä se rauhaan! Tomi, ei! Hänet on menetetty. Ja nyt? Selitä mun oksaa. On taas silmäpussit. Sulla on aina. Mistä vittu? Anyways, sorry, tää video tulee vähän myöhässä. Meillä on ollut kiireitä, me ollaan ehditty tehdä sitä, mutta me saatiin se vihdoin tehtyä. Olkaa ylpeitä. Ja tässä kuussa vielä. Joo, hei, homma nimi on tämä, että me osaamme ensimmäinen faniposti. Joka sisälsi fanikuvan meistä. Ja tässä teille sarjakuvaa. Hush. Se oli hieno, eikö vain? Se oli upea. Jos joku teistä haluaa tehdä meistä jonkinlaisen fanisarjakuvan, fanikuvan, ihan mitä tahansa. Piirustuksia? Mitä vaan? Kuvia? Te voitte tehdä niitä, lähettää meille. Me otetaan ne ilolla vastaan ja... Me näytämme jokaisen videon lopussa teidän tekemät kuvat. Mikä te teette? Ei oo pakko. Me kerrotaan vaan vähän huomiota, koska me ollaan niin yksinäisiä ihmisiä. Niin. Mä lupaan, joka ikinen kuva, mä tuun ripustaan ne mun seinälle. Joka ikinen. Me toivotaan, että niitä tulee paljon. Koska muuten me ollaan yksinäisiä. Yksinäisempiä kuin nyt, ja se on paha. Hyvin yksinäistä. Jees. Kiitos, että katoitte. Joo, kiitti. Moi. Jees.